Tukkimetsää olisi lysti myydä, jos sattuisi semmoista omistamaan. Tosin täydenkin metsän omistamisessa ja myymisessä on sentään omat hankaluutensa, verot ja maksut. Ja sitten paras myyntihetki, nyt vai huomenna, vai olisiko pitänyt myydä jo toissa päivänä. Mutta kuitenkin, kelläpä olisi mitään pientä sievää tukkimetsää vastaan. Miltei jokaisella on enemmän tai vähemmän rehevää maata. Tyhjän panttina retostelevia lepikoita, käyttämättömiä risukkoja ja hakamaita. On joskus myrskyn autioittamaa maata ja normaaliin metsänhoitoon kuuluvia paljaksi hakkuita, samaten kuin kulotettua metsämaata. Kuinka tällaisille maille kunnon metsän saa? Kuinka semmoinen syntyy? Siinä maanviljelijän pulma ja riasa. Harvoin saa mitään kunnollista aikaan, kädet ristissä istuen ja tuottavaa metsää viljelemättä, sattumalta. Hyvä tuottava metsä nousee nopeasti, viljelemällä rehevällä maalla rutosti kasvavia laatutaimia. Kerran vuoteen on kevät. Jaa, keväällä kukkii kaikki. Puun siemenenkin ominaisuudet solmitaan keväällä, kaiken kukkimisen aikaan. Hedekukat lähettävät siitepölyään emikukkien luoteille. Emikukat hedelmöittyvät, kasvavat kävyiksi, joiden suomujen alla siemenet kypsyvät. Tuo siemen on merkillinen kapine, sillä vähäisestä koostaan huolimatta se pitää sisällään siitä kasvavan puun kaikkien ominaisuuksien aiheet. Siemen on viimeisin solmukohta lajinsa kehityksen mittaamattoman pitkässä ketjussa. Siemenestä syntyvä puu on vanhempiensa lapsi, ja jo vanhastaan tiedetään, että lapset muistuttavat vanhempiaan, usein varsin kiusallisestikin. Ei ole sen vuoksi mitään järkeä kerätä siementä tämän tapaisista metsiköistä ja ratapölkkypuista, ei metsiköistä, joista paras puusto on rassattu pois, eikä muistakaan metsistä ja puista, joiden syntyperä ja ominaisuudet ovat enemmän kuin epäilyttävät. Kaikissahan meissä on vikkoa, mutta kyllä se näissä näkyy. Onhan sentään vielä tällaisia tukkimetsiä, joissa parhaat puut ovat säästyneet loppuhakkauksiin, ja jotka ovat laadultaankin paremmasta päästä. Siemen on kerättävä ennen kaikkea juuri tällaisista metsistä. Metsäammattimiehet ovat niitä, jotka tietävät ja neuvovat kernaasti parhaat leimikot, ja ovat muutenkin ylipäänsä mukavia miehiä. Kun sitten leimikko on tiedossa, vaikkapa pienikin, tarvitaan keräjiä ja keräjille vaikka ämpäri tai reppu kouraan. Sitten ei muuta kuin lyö unt korvil laiskut lapaluihin, vaikka kyllä nämä risun ylhyppee, kun kiperä paikka tulloo. Mutta tyttökulta, ei noita vanhoja käpyjä. Nehän ovat jo kerran auenneita, eivätkä sisällä siementä alkuunkaan. Käpylehmiä niistä vain syntyy. Vihreät,
ja ruskehtavat uudet kävyt sisältävät täyttä siementä, ja sitähän tässä juuri halutaan. Sitten ne pienet kävyt isojen joukossa. Ei niitä, sillä niissä on siementä vähän, ja sekin ylenvaivaista. Onpas siinä tervasrosoinen puu. Parasta tosiaankin kääntyä tästä pois. Tervasroson sairastuminen on periytyvää, joten niistä ja muistakaan sairaista puista ei siementä pidä kerätä. Hakkuumiehen jäljellä on keräys usein vaivatonta ja mukavaa, ja tuleepa tässä mieleen, että eiköpähän juuri hakkuumiesten kannattaisi hakkuun yhteydessä kerätä kävyt parhaista kaatamistaan puista. Kun on hyvä yhteen, niin on topra toiseen. Hakkuumiehen työ ulottuisi siten kannolta kauas tulevaisuuteen. Kun siemen on näin valittu ja kerätty, on tehty perustava työ kunnon metsän aikaansaamiseksi. Ja nyt myös syyvään, vaikka emäntä nurkassa vapisisi. Kun siementä kerätään taimitarhoja varten, on se valittava tavallista kylvösiementäkin tarkemmin, sillä mahdollisimman monesta taimitarhaan kylvetystä siemenestä on tultava taimi ja täysi puu. Metsäpuiden rodunjalostussäätiö on tätä varten valinnut 200 plus eli siemenkeräysmetsikköä, männikköjä. Kuusikkoja sekä visakoivikkoja ja muita erilaisia metsikköjä, jotka ovat perinnöllisiltä ominaisuuksiltaan parasta, mitä maasta löytyy. Näiden metsikköjen parhaista puista kerätään siemenvuoden sattuessa siemen hyvärotuisten taimien tuottamiseksi. Säätiön toimesta on kerätty aikaisemmin kuusen siementä, ja tässä kokeillaan männyn siemenen keräystä. Ja näin vain, tyvestä puuhuu ja lalvasta lentoo. Löytyykö tästä seurasta vapaaehtoisia? Thank you.